Morjesta vaan kaikille, se on Kaarki täällä ja tänään mulla olisi teille aika spesiaali video täällä. Kuten te tuosta otsikosta näette, niin tänään mulla olisi teille Suomen ennätys gameplay mun kaverilta Kiimikseltä. Valitettavasti tää gameplay ei ole mun, mutta tosiaankin, eli siis 24 tapon gameplay pyörii tästä taustalla. Toivottavasti tykkäätte siitä. Mutta ennen kuin mennään tähän videoon sen enempää, niin mä haluan mainita giveawaysta, jota mä oon tekemässä. Ja tehdään tää kivu vähän eri tavalla verrattuna noihin mun edellisiin. Eli siis jokaista tykkäystä kohden, mikä tää video saa ensimmäisen 2 vuorokauden aikana, annetaan 1 V-buksi pois teille. Eli jos tää video saa vaikka 2000 tykkäystä, annetaan 2000 V-buksia pois, ja minimissään kuitenkin annetaan 1000 V-buksia pois, että saatte, niin, että se on tavallaan niin kuin 1000 V-buksia kautta Battle Pass, että jos tää video saa alle 1000 tykkäystä, niin kuin minimissään 1000 V-buksia, ja voi olla, että annetaan vaikka 3000 V-buksia pois, että tykätkää ihmeessä tästä videosta, pistäkää noin kommentteihin, kommentoikaa V-buksi, jos haluatte osallistua tähän giveawayhin. Ja muistakaa ihmeessä myös tilata tää kanava, pistää noin notification päälle, koska mä tosiaankin teen päivittäin aina giveawayta, että jos ette halua missata niitä. Mutta siis tosiaan, kuten mä olin sanomassa, niin aivan uskomaton gameplay. Ja mun pitää sanoa myös tähän heti alkuun mainita, että tää on tosiaankin on jaettu Suomen ennätys gameplay. Eli tämmönen tyyppi kuin Samputus 69 onnistui saamaan hiljattain myös 24 tapon matsi. Ja mä toivon, että Kiimis olisi saanut vielä yhden tapon, mutta kuitenkin ihan niinku uskomatonta saada 24 tapoa kuitenkin yhdessä matsi. Siis toivottavasti tykkäätte tästä gameplaystä, tosiaan tästä taustasta, niin kuin mä sanoin. Käykää myös ihmeessä tilaamassa toi Kiimiksen YouTube-kanava ja niin seuraamassa sitä tuolla Twitterissä. Se on tuolla Twitterissä vähän aktiivisempi YouTubessa. Jos me saadaan sille tarpeeksi, niin noita tilaajia, ehkä se alkaa myös tekemään aktiivisemmin näitä YouTube-videoita ja postaavan gameplaytä striimaan, koska mun tuntuu, että se monta teistä ehkä saattaisi kiinnostaa, koska tää on kuitenkin yksi Suomen parhaimmista Fortnite-pelaajista ehdottomasti. Että jos te ette niin kuin, jos te saatutte saamaan niin kuin tämmöistä gameplaytä, niin ei voi hirveästi väittää vasta, että jos Suomen parhaimmisto. Mutta tosiaan, eli siis vähän niin taustaa tästä gameplaystä itse asiassa, että mä sanoin niin tälle Kiimikselle, koska mä oon tosiaankin tuntenut tämän tyypin, niin semikauan. Tää katsoi joskus näitä mun videoita aikoinaan, kun mä latasin mun toiselle kanavalle jotain niin kuin 3 vuotta sitten videoita, niin tää tyyppi tosiaankin on ollut niin kuin, tosi niin kuin kauan, että mä oon tuntenut tän. Ja mä sanoin tälle, että pari viikkoa sitten, että jos se tulee saamaan Suomen ennätys gameplay, niin mä mielellään lataisin sen tähän mun kanavalle. Ja nyt pari päivää sitten se pisti viestiä, että se onnistui tosiaankin saamaan tän. Ja se myös sanoi, että tämän gameplayn alussa sillä ei edes ollut toi headsetti hirveästi päälle. Että se niin kuin oli tavallaan, päätti mennä pari matsiin kasuaalisti, ei niin kuin odottanut mitään hirveän niin hullua settiä. Ja niin kuin meni tavallaan vaan chillaille. Ja sitten se alkoi saamaan älyttävästi tappoa ja sitten alkoi kunnon tryhard mode. Ja se loppujen lopuksi onnistui saamaan tämän mahtavan gameplayn tässä taustalla. Myös niin tämä tyyppi tosiaankin, jos te ette tiedä, niin Fortniteissa, kuten myös joissain muissa peleissä, esimerkiksi Call of Dutyssä, on tämmöistä niinku komppiskeneä, pystyy tekemään vaagereita ja turnauksia, että tavallaan niinku pelaatte oikeasta rahasta näissä matseissa, niin tämä tyyppi tosiaankin pelaa niitä, että tämä ei ole mikään niinku semmoinen ihan random, joka niinku tulee jostain puskista onnistuu vaan saamaan tämmöisen gameplay, ei vaan, niin tämä tosiaankin tekee näitä turnauksia välillä, pelaa näitä vaagereita, että jos te itse olette tämmöinen tyyppi, joka pelaa tämä Fortnite oikeasta rahasta, niin saattaa tunnistaa tämän nimen, mutta kuitenkin, että niin, jos te ette ole ihan älyttömän hyviä pelaamaan, niin ei välttämättä kannata mennä niihin, mutta jos te olette hyviä pelaamaan, niin tämmöistäkin tavallaan on olemassa, että sitä kun mä vähän itse parannun tässä pelissä vielä, niin voi olla, että mä striimaan kanssa vähän noita vaagereita, että pelataan niin oikeasta rahasta näitä, ja miten nämä yleensä sitten menee on, että esimerkiksi 1v1:ssä te menette pelaamaan duona, ja kumpi ikinä saa enemmän tappoa, niin se voittaa sitten ton vaagerin, ja voittaa sen toisen tyypin rahat niin sanotusti. Ja yksi mun toinen niin kaveri tuolta Amerikasta, se onnistui itse asiassa voittamaan nystisään niin pari viikkoa sitten tämmösen Kimstarin sponsoroimaan, eli ton Dramalerin sponsoroimaan $5,000 turnauksen, joka oli aika hullu, että niinku yksi mun kaveri onnistui senkin voittaa. Että en mä tiedä niinku oikeesti, jotkut Fortnite-pelaajat, mitä niinku tuolla maailmallakin on, niin aivan älyttömän hyviä, niinku uskomattoman hyviä. Totta kai kaikki tietää Ninjan, mutta tämmösiä niinku low-key pelaajia ehkä niinku voisi myös sanoa, niin aivan uskomattomia hyviä tyyppejä. Pistäkää myös noin kommentteihin, että mikä teidän
meidän oma tappoennätys tässä Fortniteissa on. Mä onnistuin saamaan justiinsa hiljattain niin pari päivää sitten 17 tappoa itse, että se on mun oma ennätys. Se oli niin noissa squadeissa, että mun kaksi tiimiläistä kuoli siihen aika alkuun ja sitten mä yksi toinen tyyppi niin vaan tuottiin niitä vihollisia. Vissiin se mun tiimiläinen sai 15 tappoa, mä sain 17. Yhteensä vedettiin jotain 35 tappoa siinä. Se oli, niin kuin, se oli aika mukava matsi. Mutta tosiaan pistäkää noihin kommentteihin, mikä teidän oma henkilökohtainen tappoennätys on. Ja niin kuin mä sanoin, niin sitten kun mä opin pelaamaan vähän vielä paremmin tätä Fortnitea, niin voi olla, että mäkin teen striimi jostain tämmöisistä turnauksista, jos te haluatte katsoa niitä. Mutta menkää ihmeessä vielä kerran, niin subaamaan toi Kiimiksen YouTube-kanava ja seuraamaan myös sitä tuolla Twitterissä, jos ette ole vielä. Mutta siis tämmöinen gameplay, niin tää tarvii myös, niinku, vaikka totta kai niinku, tarvii todella paljon taitoa, niin se tarvii myös niinku, OK-määrän ehkä tuuria, että te niinku, tavallaan löydätte tarpeeksi paljon näitä porukkaa. Koska siis jos miettii, niin Kimis on yksin niin tappanut neljäsosan tästä lobbystä, niin joka on aivan hullu oikeasti, koska siis jos miettii niinku prosentuaalisesti, että kuinka paljon enemmän Kiimis sai tappoja tässä matsissa todennäköisesti kuin kukaan muu, niin on aika hullu. Ja se ei myöskään saanut ihan älyttömän määrää tappoa niinku tässä ihan alussa, että se ei tappanut niinku jotain viitä tyyppiä, kenellä ei ollut asetta vielä, vaan nämä kaikki niin tapot oli aika lailla tämmöisiä niinku reiluja gunfightteja siinä mielessä, että molemmilla pelaajilla niin kuin oli aseet, että en tiedä niin kuin materiaaleissa, mutta kuitenkin, niin se, että niin kuin se on löytänyt tarpeeksi paljon näitä tyyppejä, totta kai jos ajatte tämmöisen gameplay saada, niin teidän on aika lailla pakko mennä tilteriin nykyään, että mä en tiedä, toi tilteristä tosiaan on paljon huhuja, että siitä niin se otettaisiin pois tässä season 3:n lopussa, että mä en tiedä sitten, että miten tämä menee. Voi olla, että se on helpompi, voi olla, että se on vaikeampi saada niinku tämmöisiä tosi haikilmatseja, mutta tällä hetkellä, jos saada tämmöistä, niin aika on pakko mennä tilteriin, että ihan mahtavaa työtä Kiimikseltä, että onnistui saamaan tämän gameplay. Mutta se on tosiaan niin, tämä video aika lailla, tässä mä halusin vaan esitellä niin tämän uuden Suomen ennätyksen, tai niin kuin ainakin tämän jaetun Suomen ennätyksen, niin tässä Fortnitein tappomäärässä. Mä aloitaisin hiljattain myös tuon Suomen ennätys winstreakin, joka oli 43, että mä tulin linkkaamaan sen niin tuohon kuvaukseen, josta olit sen käy tsekkaamassa, mutta mun mielestä tämä on ainakin tosi viihdyttävä gameplay, että koko ajan niin kuin actionia, koko ajan niin kuin näkee porukkaa, koko ajan tulee tappoja, että yksi niin kuin paremmista gameplayista ehdottomasti, mitä mä oon ikinä on nähnyt tässä Fortniteissa. Mutta tosiaan, eli siis jaettu Suomen ennätys on Samputus 69 kanssa. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Pistäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle. Pistäkää toihin kommentteihin jotakin, jos te haluatte osallistua tohon Battle Pass kautta 1000 V-Bucksin kivoihin. Tilkaa tää kanava, pistäkää notificationit päälle, ettei tuu missaamaan tulevia videoita, streameja ja myöskin kivoita. Se oli siinä. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte ja näkyy ensi kerralla. Moikka!